No niin, tervetuloa kaikille, mä Kossu 07 ja kiitos todella paljon tuhannesta tilaajasta. Tää on todella hullua, niin mä muistan, että mun tämän vuoden tavoitetilaajassa oli saada 100 ja nyt se on niinku kymmenkertaistunut. Niin, että todella paljon kiitoksia teille, mä en osaa puhua. Niin, ja nyt mä teen tähän tuonnetille spessukset. Yksi niistä on Q&A ja toinen niistä on pitkä striimi. Ja mä en tiedä yhtään, kuin pitkä sitten striimistä tulee 12, 14, 16, 20, 24. Mä en tiedä vielä, se riippuu sitä sitten, mä pitää miettiä vielä. Ja mitäs nyt, että kertokaa mulle, että haluatteko, että mä teen kerran kuukaudessa Q&A:n vai en. Joo, mutta mä otan tässä, mä otan semmoset, mä teen monta kysymystä, mä otan, ja sori jos mä otan teidän kysymyksiä. Mä jätän ottaa mahdollisimman normaalia kysymyksiä, koska mä en halua, että tää menee perseilyksille. Mutta eiköhän mä mennä tähän ekaan kysymykseen. Okei, tämän ekan kysymyksen kysyy Veikko Salminen, ja se kysyy, minkä ikäinen oot ja missä asut? Ja aika moni kysyy näitä striimeissä, ja nyt mä vastaan tällä Q&A-videolla myös. Ja mä oon 16, täytän tänä vuonna 17, ja mä asun Jyväskylässä. Okei, seuraavan kysymyksen pisti Tomi Tyrjälä, ja se kysyy, että miksi päätit aloittaa YouTubeamisen? Ja en mä tiedä, ehkä niinku, kun mä muutettiin tänne Vaikoskelle, niin mulla oli tosi tylsää ja mulla oli niinku mitään tekemistä. Ja mä silleen oon kattonut YouTube-videoita ja mä silleen halusin testata, että minkälaista se ite niinku testata. Ja sitten niin, ja sit mä vaan jatkoin tekemistä, koska näiden tekeminen, tai näitä videoita ja striimien tekeminen on mun mielestä tosi kivaa. Ja sitten mulla ei niin tylsää, kun jos mä en tekis näitä, niin mulla olisi varmaan todella tylsää. Ja seuraavan kysymyksen kysyy Jope 06660, toivottavasti mä sanoin oikein. Ja mikä oli sun eka peli, mitä pelasit? Ja no, mun ekoja pelejä, mitä mä muistan, mitä mä pelasin, en muista tarkalleen, mitä niistä nyt eka, mutta mitä mulla on jäänyt mieleen, oli toi, niinku, Nintendolla meillä oli Nintendo, mä muistan mikä Nintendo, ja se oli Super Mario. Ja sitten mä PS2, mä muistan, kun mä pelasin Sly Cooper 3, ja sitten niinku, kaikkia NR:itä. Niin, et ne on niinku ehkä niitä ensimmäisiä pelejä, mitä mä muistan, että mä oon pelannut. No niin, seuraavan kysymyksen pisti toi Kimix, ja se kysyy, että milloin PC-pelivideoita kautta milloin PC teedit hurja? No, mä en tiedä, koska mä oon pelannut mä pelaan vaan konsolilla, niin mä en ikinä silleen tottunut PC:llä, mutta mä oon varmaan joskus hankin, mutta nyt ei tunnu siltä, että mä niinku tarvin sitä. Mulla on toi läppäri, millä voi tehdä jotain niinku editointia, esimerkiksi kun mä editoin tätä videoa. Niin, ja sitten kun mä saan PC:n, tai hankin PC:n, niin silloin mä varmaan pistän PC-niitä videoita. Ja Spike kysyy tämän seuraavan kysymyksen, ja se kysyy, että kuinka kauan sulla meni saada 1000 tilaajaa? No, mä en niinku tarkalleen osaa laskea päiviä, sen mä vaan tiedän, että mun ensimmäinen video, minkä mä pistin, oli Outlast läpipelu osa 1. Se oli mä pistin sen ensimmäinen 12.2016. Ja te voitte laskea sen, että pistäkää sitten kommentteihin, jotka osaa nyt laskea silleen tarkalleen, että kuinka kauan siinä meni. Ja seuraava kysymys tulee Kettuselta, tai Kettunen, niin se kysyy, että mikä on sun paras peli, ja jota oot pelannut, vaikka mä en saa puhua tai lukea. Niin, en mä tiiä, niinku GTA VO1, sitten niinku Black Opsit, kaikki Black Ops, 1, 2, 3, kaikki niistä on hyviä, jos mä tykkään niistä Fifasta ja näistä, ja sitten Sly Cooper. Mä en pysty sanoa yhtä, joten noin niinku niitä, mitä mä niinku tykkään pelata. Ja ärsyttää, kun PS4 ei voi pelata Slyta tai niinku Black Ops 1 tai 2, niin nyt on vähän sellainen, ollut vähän sellainen hinku saada PS3 ja tai sellaista. Okei, seuraavan loistokysymyksen kysyy Risumis, haluatko risuja? Ja siinä on kolme kysymystä. Eka on, onks homo? En ole, edelleenkään. Toinen kysymys, ootko panno? Ei, mä olen kattila. Haha, hauska vitsi. Ja kolmas kysymys, MPPS4. No, PS4 on hyvä, koska mulle niinku, koska en mä niinku pysty kuvaa videoita täällä, mä pystyn striimaa, että on niinku silleen hyvä mulle, koska pystyy tekemään näitä videoita teille tai niinku itse. Niin. Ja sitten mä, jos miettii, että jos kysyt PS4 vai Xbox, mä vastaan PS4, koska mä oon pelannut, mulla on ollut PlayStationi, mulla on ikinä ollut Xboxia, niin mulla on ollut PlayStationi, sen takia mä niinku vastaisin, että PlayStation. Okei, viimeisen kysymyksen, ja tää on tosi, tosi loistava kysymys. Että se kysyy äitis lol, ja se kysyy, että minkä väriset sukat sulla oli viime maanantaina? Ja mulla oli pinkit. Ja miksi sä haluat tietää ton? Mä en tiedä. Joo. Mutta eiköhän tää video ollut tässä. Mä oon tosi huono tekemään näitä videoita, mä puhun tosi nopeasti, varmaan huomasitte tässä, että toivottavasti saatte selvää, jos et saa, niin... Sori, mä yritän opetella tekemään tämmösiä videoita, ja kertokaa, haluatteko mä teen niinku Q&A:ta kerran kuukaudessa tai jotain.
Niin, mutta... Niin, eiköhän tää video ollut siis tässä. Jos tykkäsit, niin tykätkää, tilatkaa kanavansa tää lisää. Ja katsotaan kuin pitkän tuhannentilas pessustreamin mä pian. Mä oon Kossu 007. Moro, loppurejäys.